Terve taas. Nyt on kesä. Nyt on kesä. Uhkattiin tässä porukalla nurjattua koivunurin. Kokeillaanpas, aika paksuhan tuo on. Minkälainen suunnitelma myö tässä tehtäis tämän kuvatta? Vettäisikö tuosta kahta puolta noita maita pois? Onko se muuten tuossakin kanto tuon koivun vieren? Taittaa olla jonne. Vettäis tästä kahta puolta pois kauhalla. Ja sitten työnnettäis tuota puuta tieltä tuonne päin. Tuonne päin työnnettäis sitä nuriin. Tuo otas kyllä oikeastaan auki tuo ovi, kun on niin... Kuuma tiellä. Odellaanpas lähtääkö se tuosta. Otas joku juuri tuosta poikki. Ja siinä on kivien kolossa on tuo juuret sillä. Katkes aika iso juuri. Tullut kivi tuolla takana. Olisiko sen alla tuolla noita juuria? No kunhan me koitettais lähteekö se. Ei virka mitään.
nyt! Nyt tuli noutaja! Nyt tuli noutaja koivulle! Siinä se on! Tässä on kopisteltua. Nyt tuli noutaja koivulle. Koitellaanpas työntää puskurilla. Nyt meidän pitää käydä kaseja. Seuraava vaihe on metsurivaihe. Tässä vaiheessa kun aikamoinen monttu tuli. Orava. No niin, nyt meillä on tässä kase valmiina ja pantiin tuolla liinalla tuo kiinni tuohon kaseen jälkeen ja vähän kohotettiin, että on helpompi karsia. Ja sitten kun tuosta lyyvään poikki, niin se ilmeisesti ei ahista se katkijaa tuosta mukavasti tuo. Sitten hiekkaa on vähän tylsyy ketjus. Joo. Akujelppi. Ollaanko tehokkaita puunkaatajia tuosta rakennuksen kuppelta kuahettiin? Ei männy katolle. Olisiko pitänyt meidän akujelpiltä kysyä vähän neuvoa, kun se on siihen tähän todella ammattilainen. Mutta nyt myö tämä karsittaan seuraavaksi. Ja se on jo valmiina tuossa kiinni. Lyhyään tuosta poikki. Ja olisi sana pikkusen alempana olla tuo runko. Tässäkin vähän laskettu. Ja sitten viedään tuo runko tuonne puuhakkuun paikalle. Seuraavaksi on karsintavaihe. No niin, nyt ruvetaan karsimaan.
maisemin hetki käsi. Nyt jos me tuosta päältä päin sahattaan, niin se ilmeisesti Keikko ja Tuomannö tuonne päin. Just meni niin kuin oli suunniteltu. Nyt myös seuraavaksi tuo runko viedään tuonne. Sitten murjittaa tämä kanto tuonne. Ja silloin tämä on tämä meidän uhkattu projektissa. Tässä tuohon vähän vettä tuota hiekkoa, niin saisi musta työntää puskuri. Seuraava vaihe on, kun lähettää viemään tuota kaseella tuota runkoa tuonne. Se pitäisi meidän tuonne. Tuolla mulla kolme runkkoa jo on vai? Niin kolme siellä. Tuolla oli yksi tuulen katkaisema ja sitten oli tuossa tuulen katkaisema. Ja tässä on nämä kaksi runkoa nyt, mitkä minä nurjin tuosta tuolta kentältä. Nyt meillä olisi seuraava vaihe nurjin jättuu kanto tuosta pois. Ja täytettyä kuoppa. Tässä käy kuoppaa ensin jo työntteen vähän. Tuolta noita maita, niin... Joo, ruvettapas... Se viimeinen vaihe tekemään. Melkein työnnetään tuonne monttuun. Eiköhän se siellä joutane ole. Ei, kyllä se taittaa pitkään ottaa pois. Thank you.
loppuu kuorma tuolta. Tuosta. Tai hauvattaa se kivi. Kannanpa tuo. Thank you.
no se oli se. Tää tuosta syytteen nuo. Tuo tuota. No niin, nytpä minä sen tässä päivän mittaan pitää nuo oksat syytteet tuosta pois ja tai nuo juuret ja tasoittelen tuosta ja paan vähän mursketta siihen jonkun verran tähän päälle. Vetelen tässä nämä tasaiseksi tämän ensin. Käyn rukkaset ja syytelen nuo juurakot pois tuosta. Tuolta työnnettiin vaikka kauhalla tuonne nuo mehtään. Siellä niillä on aikaa lahoa ja tuossa on hyvää polttopuuta noista oksista. Mä oon sopivaa saunapuuta. Joo, kiitoksia. Hyvinhän meillä onnistui tämä koivunkuato porukalla, niin kuin uhkattiin. Niin. Se porukalla hyvin onnistuu. Ei se koivu vastustana juuri ollenkaan. Nyt se on tuolla halkaisukoneellona. Tää tehdä saunapuuksi, lyhyiksi puiksi se. Tuo kaikki nuo 4 runkkoa tuosta. Joo, kiitoksia kun oli ja kaverina tää koivua nirhimässä. Nyt tähän tullut mukava tasainen kenttä, kun minä tasoittelen tuolla kauhalla tämän. Joo, kiitoksia.